Tämä on painajainen, joka voi tapahtua sinulle. Netflix jatkoi erään miehen laskutusta, vaikka hänen korttinsa oli suljettu. Vantaalaismies sulki korttinsa ja sai uuden, mutta Netflix-veloitukset jatkuivat kuukausia. Syy on Visa-palvelussa nimeltä VAU, Visa Account Updater. Se päivittää uusiutuneet korttitiedot Netflixille ja muille luotetuille kauppiaille automaattisesti. Mies yritti kirjautua sisään peruuttaakseen tilauksen, mutta Netflix lukitsi hänen tilinsä. Eli hän ei voinut käyttää tiliään, mutta Netflix veloitti silti uudelta kortilta. Miksi teitte tämän tälle miehelle? Mutta kuka on vastuussa tästä sotkusta? Visa, Nordea, Netflix. Kaikki vain pallottelivat vastuuta toisilleen. Lopulta mies sai tunnin tappelun jälkeen Netflixin asiakaspalvelun kiinni, ja tilin poistamisen jälkeen veloitukset viimein loppuivat. Onko sulle käynyt vastaavaa? Kerro kokemuksesi.